No niin, hauska sunnuntaita ja bändin nimi on Sant Serpent, tulee Saksasta ja tyyli on heavy stoner, heavy metal ja levyn, jos sanottaisiin no stoner musiikkiin, stoner metallihan on vähän Crowbar tulee mulle mieleen, mutta members, eli jäsenet, Batte, basso, Michael Isburger, rummut, Patrick, kitaristi, Jan Menninghaus on toinen kitaristi, ja vokalisti Thomas Engel. Ja niin kuin sanoin, niin Crowbar tulee mieleen. Ja levyn nimihän on The Moonshine Sessions and the Trailer Park Witch. Tosiaan kuuntelin tämän jo perjantaina, mutta esimerkiksi Bow Down, eli no ensinnäkin kokonaislevyllä on pituutta 30 minuuttia. Ja tosiaan perjantaina jo kuuntelin tämän, mutta nyt on ollut ystävän kaverin, no mitä se nyt on, synttäreillä oli, niin ei tullut eilen sitten paljon tehtyä näitä. Tosiaan Bone Down oli ensimmäinen biisi, tosin stoner metalli, ketkä on kuunnellut stoner metallia, niin tämä on tyypillistä stoner metallia. Ja ihan kuunneltava sitten Negative Creep, semmoista vähän synkempään tumman pohjasta musiikkia tämäkin Negative Creep biisi. Itse tykkäsin kyllä kolmosbiisistä Alt Cold One, oli ihan helvetin hyvä. Ja sitten nelosbiisi Fortunate Son oli myös semmoinen ihan menevä ralli. Että kyllä nämä pojat osaavat tämän taidon, että ei se siitä kiinni ole. Ja sitten jos mennään sitten niin kuin tuohon Black Sunset vitosbiisi, niin tyyli on aika paljon samanlainen loppuun asti. Crowbar tuli mieleen jotenkin kummasti. Stoner ja heavy metalli ja stoner, niin nehän on aika paljon samanlaisia, mutta tietysti stoner rocki, stoner metal on taas sitten niin kuin semmoista, miten sen sanoisi, tumman puhuvaa bassottelua. Sitten toi biisi, toi nimikkobiisi Trailer Park Witch, se on ihan hyvä biisi myös. Ja sitten tämä Saint Serpent, eli bändin oma nimi, niin tosi hyvin rullaa loppuun asti tämäkin. Deadmon Falcon, eli viimeinen biisi, on 4 minuutin pituinen. Hyvin tyypillisen riffittelyn ja kaiken kaikkiaan olennaisuuksien ajatellen tämä levy on hyvin lyhyt, tai siis lyhyt, mutta silleen sopivan lyhyt, ja sitten loppujen lopuksi tämä on myös kuuntelun kestävä, sanotaanko niin. Ja itse totesin, että tämähän on ihan hyvää kamaa, saksalaiset osaavat tehdä. Ja sitten niin kun loppupelissä soittotaito, lyriikat ja tämmöiset, niin no ne jääkön ne lyriikat niin kuin toiseen arvoon, mutta siis no lyriikallisestikin jokaisen biisin sanoitukset ovat, sanoisinko, mielenkiintoisia. Ja niin kuin sanoin äsken, niin soittotaito on ihan hyvä. Ja tämä laulajan solistin lauluäänikin niin sopii tähän levyyn tai tähän musiikkityyliin niin aivan loistavasti. Minullehan tämä oli uusi juttu ja tämähän on Independent labelillä, eli onko tämä nyt itse nauhoitettu tai miten tämä nyt on, että jos sitä levyyhtiötä yhtiötä niin sanotusti. Mutta suositella voin hyvin lämpimästi. Eli Saint Serpent ja The Moonshine, helvetin pitkä on tämä nimi kokonaisuudessaan, The Moonshine Sessions and the Trailer Park Witch. Ottakaa kuuntelu, jos tämmöistä musiikkia tykkäätte kuunnella. Näin, kiitos.